Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on ollut mielenkiintoista, tai sitten vähemmän mielenkiintoista riippuu näkökulmasta, spekulointia tämän Flarimin Putinin kohdalla. kuvia on analysoitu, jalan liikkeitä, käden liikkeitä, kasvon turvotusta ja sillä on nyt askareeroitu ja on kysytytty nyt sitten jo ihan maailman johtavilta neurologeilta ja kaikilta, kommentteja Putinin kunnosta. Aika moni näistä asiantuntijoista on sanoneet, että että Putinilla on toisaalta tressin ja tämmöisen ä, kuure, suuren paineen aiheuttamia oireita, mutta mitään varmuutta ei ole, että hänellä olisi jotain tiettyä vakavaa sairautta. Sitten taas on sellaisiakin Kaivettu esiin ja tullut tämmöisiä niin sanottuja asiantuntijoita, jotka epäilevät, että hänellä on milloin mitäkin vakavaa sairautta. Onhan se tietysti totta, että kun hän lähestyy melkein 70-vuotias Putin, niin yleensä ihmisillä tuossa iässä on jo monenlaisia sairauksia tai alkavia sairauksia. Se on varmasti totta. Se, että vaikuttaako nämä sairaudet sitten hänen Päätöksentekokykyyn, no se on oma juttunsa, mutta ilmeisesti hän ainakin pystyy nyt yksinkertaisia päätöksiä tekemään, eikä mikään viittaa, että hänen kykynsä tämmöiseen olisi jotenkin mennyt. Ja se on tietysti ymmärrettävää, että Putininkin terveydentilaa pohditaan, siis siinähän on se tietysti vähän niin kuin ruma ajatus, että kun kuolisi mahdollisimman pian tai sairastus vakavasti, että hänet saataisiin syrjäytettyä. Tämähän on sellainen asia, että kun sitä on psykologisissa testeissäkin testattu, niin kyllä niin kuin sieltä Britanniastakin tuli, että, että, valtava joukko ihmisistä näissä eri testeissä tulee tulokset kuitenkin hyvin korkeita ne prosentit, että jos toivoisi jonkun toi, toisen ihmisen kuolevan. Eli ihmisillä on tämmöistäkin harrastuneisuutta, että he haluaisivat toisen ihmisen kuolevan pois. Ei ole kysymys vaan perinnöistä jotakin sellaisesta, vaan vastustajista, ihmisistä, jotka ovat jonkun toisen ihmisen tiellä. Ja tähän kategoriaan varmasti menee tämä Putininkin. Eli Putin on tiellä sen, että olisi jonkun harmoninen maailmanjärjestys. Mutta pitää vähän muistaa, että ihan Putin tätä koko maailmanjärjestystä mihissään lailla pyöritä. Putinin osuus on tällainen sotilaallinen hyökkäys, Venäjähän on siis omavarainen, se on hoitanut päinvastoin kuin Euroopan maat tai Suomikaan, se on huolehtinut itselleen energian ja, ja sitten ruuan omavaraisuudesta, eli niiltä osin Venäjällä on kyky selviytyä, ja ainakaan itseltä ei lopu öljy, ei kaasu, eivätkä ruuat sillä tavalla. Voi olla, että tämmöiset luksusherkut ehkä jää pois pöydästä, mutta peruselintervikkeet on hoidettu, elintarvikehuolto. Meillä Suomessa on siinä erikoinen tilanne, että meillä on esimerkiksi keskustapuolue ajanut, ainakin pitänyt ajaa maanviljelijöiden asiaa. Ja he ovat olleet hallituksissa ties kuinka kauan, melkein aina, jos jollakin lailla keskusta on mukana, hyvin harvoin oppositiossa. Ja koko sinä aikana maanviljelijän asema ei ole ilmeisesti ainakaan keskustan omien lähteiden ja MTK mukaan tuota, mitenkään parantunut, vaan huonontunut. On se aika erikoinen tilanne. Eli että ne, joidenka asiaa keskustapuolue maaseudulla on ajanut, tai ainakin pitänyt ajaa, niin ne ainakin väittävät voivansa entistä huonommin. Eli, eli, tilanne on se, että ö, myöskin se, että meillä, meillä ei enää ole sitä omavaraisuutta, niin ainakin väitetään, että, että Suomesta on energia, ei ole energiaomavaraisuutta, eikä ole sitten myöskään tätä ruokapuolen omavaraisuutta, jotka on semmoisia kriisiajan tärkeitä asioita, että on tämmöinen omavaraisuus. Eli kauan sotilaatkin on puhunut, että meidän maanviljelystä pitäisi sillä lailla suunnata ja tukea, että kriisiaikana, siellä on semmoiset varastot, nyt ei edes kukaan tiedä, mitä siellä kriisiajan varastoissa on. Kuinka paljon sinne on varastoitu, sitä on pidetty salaisuutena. No, meidän ei tarvitse nyt tutkia sitä salaisuutta, vaan ylipäänsä ajatella sitä, että tuskipa ne kovin suuret on puhuttu kolmen kuukauden varastosta. Sehän riippuu ihan täysin, tuleeko nollatilanne, ettei yhtäkkiä saada mistään. Silloin varmastikaan ei kovin kauan tämmöinen varasto riitä. Eli se riippuu aivan siitä, että kuinka paljon se lisätarve on. Jos on maksimaalinen, ne varastot riittää kovin kauaksi. Ja nyt tämmöinen tavallaan turvallisuuspoliittinen asia on jätetty huomiotta lähes tulkoon. Ei ole ajateltu tätä maanviljelystä, maanviljelystä tältä näkökulmasta juuri ollenkaan. Se ei ole ollut oikeastaan kenenkään puolueen itse asiassa intressissä, koska tämä maanpuolustus ja turvallisuuspolitiikka on jätetty meillä aika lailla heitteelle ja toissijaiseksi. On kaikenlaista muuta ajatusta. Ja sitten tämä energiahomma, niin siinä ei ole ajateltu tätä välttämättä tätä siirtymisaikaa. Meillä on iso määrä esimerkiksi tämmöisiä voimaloita, jotka olisi siis, pystyisi koskivoimaa käyttämään. Niistä osa on rapistunut, otettu pois käytöstä. Jos nämä pantas käyttöön tämmöisellä tavalla puhtaan energian muodossa, ja niin tietysti uusien rakentaminen vie omaa aikansa, mutta tämmöisten jo käytöstä joko poistetun tai vajaatehoisilla, niin niitä voisi tehostaa. Sitäkin saataisiin omaa määrä sitten sitä energiaa. Ja samoin, jos me käyttäisimme nyt kaikki vaihtoehtoiset muodot niin kauan kuin tämmöinen kriisi, mahdollisuus on olemassa, niin me voisimme kivihiilet ja muut sen, sillä tavalla tilapäisesti, että saataisiin kaikki voimavarat. Nyt on kivihiili ilmeisesti ajettu alas ja kaikkea sellaista. Ne on niitä ympäristö, sanotaan ympäristötekoja, mutta nyt jos ajatellaan kriisin kannalta, niin kyllä siinä vaiheessa se on erikoistilanne. Täytyisi olla kaikki valmiudet niin, että tuo energiahuolto saadaan mahdollisimman omavaraiseksi. Eli toisin sanoen, kun me pilkataan Venäjää, Putinia ja tämmöisiä, Näistä sotahommista ja tällä tavalla, mutta kuitenkin Venäjä on hoitanut tämän turvallisuutensa sillä tavalla hyvin, että he ovat tosiaan kaikista näistä omavaraisia. He eivät ole riippuvaisia tuonnista sillä tavalla. Sitten me, kun me mietimme tosiaan Putinin terveyttä, niin on se tietysti, se on sinänsä ihan tärkeä asia. Siis yleensä maailmassa on semmoinen järjestys ja niin yleensä käynyt, että vanhemmista, varsinkin diktatuureissa, vanhemmista ihmisistä, vaikka ei nuorempana saisi vallan, he pysyvät niin pitkään vallassa, että heistä tulee aika vanhoja, niin kuin Putinistakin. Jossain vaiheessa tullaan vanhoiksi. Ja kun tullaan vanhoiksi, tulee myöskin näitä terveysongelmia, kyky ajatella heikkenee ja, ja kyky toimia sinä johtajana heikkenee. Ja sitä mukaan, kun tämä ikä painaa ja heikkenee tämä yleinen kognitiiviset ja muut kyvyt, yleensä sen jyrkemmäksi nämä johtajat tulee. Heistä tulee vähän semmoisia jyrkempiä diktaattoreja sitten siellä lopussa, koska heidän elämänsäkin alkaa olla siellä ehtoopuolella. puolella, niin tulee semmoinen ajatus, niin kuin monelle näissä hengellissäkin piirissä sen näkee, että kun alkaa oma elämä olla siellä ehtoopuolella, puolella, niin Silloin kiehtoo sellaiset tarinat, että koko ihmiskuntakin lakkaa olemasta ja tullaan, tullaan semmoiseen ehtoon puolelle. Eli oma ikä, oma kokemus yhdistetään yhteen koko maailman historiaan, joka on tietysti tyypillistä ihmiselle, itsekkäälle ihmiselle. On se aika erikoista, jos ihmisen, joka on tänne tuotu rakentamaan, synnyttämään elämää, tekemään kaikenlaisia hyviä asioita, jos hänen pääajatuksekseen tulee, että kaikki pitäisi tuhoutua rangaistukseksi, ilmeisesti sillä, että näille profeetoille ei ole annettu tarpeeksi arvostusta tai ihmisenä heitä ei ole arvostettu. Siis semmoinen katkera rangaistus tavallaan siitä, että heitä on petetty, että he eivät ole päässeetkään isoihin korkeisiin asemiin tai, tai tällä tavalla päässeet tunnetuksi. Tämä on varmasti yksi sellainen seikka. Ja nyt, jos me seurataan sitten näitä maallisia johteisia, siis johteissa tämä johtaa kultistumiseen, ja suomalaiset kai vieläkään tajua, vaikka minäkin on tämän kultit-ohjelman sinne Yle puheeseen, eli Audit, niin tämän Raimo Tyykkiluodon kanssa tehnyt, niin ei vieläkään, katsokaa nyt ihmeessä sitä kultit, niin, ja kulttijohtajat. Sieltä Yle Areena, Audit Puhe. Niin sieltä te näette, miten nämä maalliset johtajat ja myöskin hengelliset johtajat, miten se homma menee, miten se kultti ikään kuin tuhoaa sen kulttijohtajan sekä kultin osallistujat. Ja meillä on nyt tämmöisiä kultteja. Venäjällä on, siis näitä on koko ajan. Suomessa yritetään tehdä sanna mari -kulttia kuuli justiinsa, että naisiin se ei niin mene, naiset näkevät sen läpi, että tämä on niin kuin semmoista toisten naisten halventamista, kun yksi valtavalla rikkaudella, loppumattomilla varoilla, yksi Suomen suuripalkkaisimmista naisista, Sanna Mariin esittelee kuinka kaunis ja viehättävä ja kuinka kaikki justiinsa semmoista niin kuin propagandaa, joka on suunnattu ensisijaisesti mies katsojille, että kun miehillä on semmoinen tapa, että aivot seisahtuu, kun näkee kauniin naisen ja jotakin sellaista. Mutta joka tapauksessa tämä on niinku semmoista häikäilemätöntä hyväksikäyttöä. Ja jos maailman historia tuntee tämän ihan vanhasta, niin ei siinä mitään erikoista ole. Samoin kuin miehet, jos esittävät oikein maskuliinisen, niin kuin Putin on yrittänyt siellä olla, että hän pystyy, on hän joku supersankari ja Pystyy tekemään melkein mitä vaan, mutta eipä Putin nyt enää varmasti pysty tekemään mitä vaan, ikä se tulee hänellekin vastaan. Ja nyt jos me ajattelemme, että nämä johtajat, monesti jos he on nuorempana, heistä löytyy varmasti ihan hyviäkin piirteitä. Mutta se, kun kulttijohtaja alkaa muodostua silloin, kun se johtaja tekee suurempia virheitä. Ja siitä huolimatta se joukko seuraa. Ne uskolliset seuraa sitä kulttijohtajaa sitä uskollisemmin, mitä enemmän hän tekee pahoja asioita ja virheitä. Ja näin on Venäjällekin käynyt. Siis ei ole kysymys, nyt tässä on analysoitu kaikenlaisia asioita Putinista. Ja ihmetelty, että, että miksi Putinia nyt sitten niin, ja verrattu johonkin... Arja Paananen. Sinänsä hän, hän, kirjoittaa ihan hyvin, mutta tuota, mä luulen, että tässä Arja, Paanasella, niin Arja Paanasella on tuota, Arja, Arja on olla sellainen, että hän nyt ö, ei ihan onnistu tässä menemään maaliin, kun hän sanoi vertaa näihin nettirakastajiin, että ne petkuttaa, siis ominaisuus sinänsä on sama. Eli, eli toisin sanoen, mitä enemmän tämmöistä petkuttajasta, Pitäisi hälytyskellot soida, niin sen enemmän siihen kiinnittyy siihen petkuttajaan. Tässä on siis sama prosessi. Tässä kun kulttijohtaja syntyy, niin kuin tällainen petkuttajahan he ovat, niin, niin mitä enemmän he tekevät virheitä ja mitä enemmän olisi tunnistettavissa vaikkapa, että siellä Ukrainassa on viattomia ihmisiä tapettuja, kun siellä on puhelinyhteydet kaikki, niin kyllä periaatteessa venäläisten pitäisi ainakin jotakin kanavaa kautta tietää, että ei hommat mene niin kuin römsössä. Eli kyllä siellä eh, todella jotain on pahasti pielessä. Ja se Venäjän tiedottaminen, että ensin laivasta ei ole kukkaan kuollut, ja sitten onkin yksi kuollut ja tietty määrä haavoittunut, ja totuus lienee, että niitä kuolleitakin iso joukko. Mutta tässä on kysymys siitä, että jos syvällisesti, siis kyllä tässä tämä nettirakastaja-teema on ihan sinänsä toimiva, mutta nyt tässä on vain syvällisemmästä asiasta kysymys. Eli kysymys on näistä kulteista. Kun ihminen kiinnittyy, saadaan niin kuin meidän media saadaan ihailemaan vaikka Sanna-Maria tai jotain muuta, ketä he haluavat nyt sitten ihailtavaksi, se voi olla myöskin kokoomus. Orpoa, joka ennen oli hyvin inhokki välillä, on nyt aika lailla suosikki ja stupi ja kaikki, joka stupikin oli inhokki jossain vaiheessa. Mutta se ilmeisesti toimittajien idea on se, että he tajuavat, että tämä vihervasemmisto tekee vaan velkaa, joka tuntuu siis kivalta, kun otetaan velkaa velan päälle ja tarjotaan kansalle vaan ikään kuin tukia ja kaikenlaista semmoista kivaa. Ja silloin kansa on periaatteessa tyytyväinen, totta kai, jos velkarahalla, samassa millä rahalla kansa ajattelee, niin, niin he voivat paremmin ja epäkohtia korjata. Mutta todellisuushan on, että jossakin vaiheessa se velka joudutaan maksamaan takaisin, ja jos korot alkaa nousta, niin kuin nyt uhka on, niin se alkaa se velan maksuun tarvittavat siis lisävarat, miljardit, syödä kaikkia näitä päätöksiä, mitä on tehty siis, että ne ö, velka kasvaa aivan hirveitä määriä, eli jos tehdään miljardi luokan päätös, niin jos se velka alkaa kasvaa, niin todellisuudessa ei tehty miljardiluokan, vaan jos se on lainavaroin tehty, niin kuin tässä nyt ollaan menossa, niin se kasvaa ajan kanssa ö, todella suureksi se menoerää. Ja, ja se vaikeuttaa sitten sitä taloutta. Ja yleensä jokainen tietää omassakin taloudessa, että jos sitä vaan velaksi elää, niin jossain vaiheessa tulee hankaluuksia, varsinkin jos korot nousevat. Sen takia nyt media haluaa A syrjäyttää niin, ettei perussuomalaiset pääse ensimmäiseksi puolueeksi. Se tavoite on koko ajan olla kol kolmanneksi tai neljänneksi. Mutta sitten keskustapuolue on tavallaan se inhokkipuolue koska keskusta, jokainen näkee, että se junailee aika häikäilemättömästi, käyttää sekä oikeisto että vasemmistoa hyväksi, niin siinä on vähän sellainen, että ei ne nyt, nyt kun aluevaalit on hoidettu, niin nyt olisi kyllä vähän hyvä, jos keskusta jäisi sinne vihreiden jopa taakse, joka tapauksessa vihreidenkään ei haluta antaa menestyä, koska sekä keskusta että vihreät ovat Sanna Marille ja tälle hallitukselle vähän semmoisia hankalia, hankalia Puolueita. Ja näin ollen tässä ollaan sinipulan hallitusta nyt muodostamassa, koska arvellaan, että kun kokoomus tulee sinne, niin sinne tulee sitten tämmöistä talousjärkeä, että tullaan ja silloin kokoomus saa haukut niistä kovista päätöksistä ja siellä voi, voi sitten SDP ikään kuin paistatella päivää, että he on siellä jarruna, että olisi vielä paljon pahempia päätöksiä. Ja samalla he voivat varjoa, varjolla sitä, että ammattiyhdistykseen ei satuta. Koska jos ammattiyhdistykseen satutaan tavalla tai toisella, se on vasemmiston kuolema. Sen jälkeen heiltä häviää se valta Suomessa. Ei sitä valtaa ole, jos ammattiyhdistys penettävät valtansa. Se on niin yksinkertaista. Ei. Sen jokainen tajuaa, että siitähän tässä kuitenkin on kysymys. Ja nyt sitten, jos ajatellaan näitä vanhenevia valtion päämiehiä, meidän Sauli Niinistö näkee, että hänelläkin on ikää, mutta hän on yllättävän hyvässä kunnossa, vaikka nyt sitten koronan saikin, ja toivotaan, että hän toipuu koronasta kaikin hyvin puolin, ja, ja, ja toisaalta meidän presidentin valtaa on jo nyt niin rajattu, että vaikka presidentti ei kykenisikään toimimaan, niin kyllä siellä sitten valtioneuvostossa on systeemit, jolla homma hoidetaan. Mutta niin kuin Venäjällä, kun se on kaikki sen Putinin ympärillä, niin se on ymmärrettävää, että hänen terveydentilastaan ja kognitiivisista ja muista ollaan kiinnostuneita. Mutta tässä on nyt semmoinen aivan outous, että meillä ei seurata ollenkaan Kiinan johtoa, Kiinan johtajan kognitiivisia ajatuksia tai ylipäänsä mitä Kiina tekee. Kun Kiina taloudellisesti ottaa valtaa koko ajan, ostaa, hallitsee ydi, tämmöisiä eri yrityksiä. Me ymmärrämme sen, että, että nämä somejätitkin, niin ne on Kiinan ostettavissa. Jos maailman rikkaan mies, tämä Musk, aikois ostaa Twitterin, josta nyt taitetaan peistä, koska hän haluaisi sinne jonkunlaista sananvapauttakin, kun hänen mukaansa se on jo viety sieltä pois niin se, ja siellä sitten on tämän epädemokraattisen puolueen vastaveto. Häntä on nyt ruvettu mustamaalaamaan systemaattisesti ja se tehdään, että hän ei onnistu tuossa yrityksessään palauttaa sinne Twitteriin sitä ajatusta, joka siellä alun perin oli, että se on vapaan kommunikoinnin, sensuurivapaan kommunikoinnin väline, joka on siis vapaan yhteiskunnan yksi peruspilareista. Ja nyt sitten, tietysti tämä kaikki joutuu tosi outoon valoon, nyt kun tämmöistä siis lehdet on täynnä Putinin kognitiivista ja muiden ja mahdollisten sairauksien spekuloinnista. Ja kuitenkin tällä hetkellä vielä maailman ainoan supervallan, niin taloudellisen kuin sotilaallisen Yhdysvalloin presidentin kognitiivisista tai terveydellisistä asioista, ei oikeastaan puhuta mitään. Koko tämä meidän ilta, iltalehdet, yle, ne, ne ei kerta kaikkiaan puhu mitään Joe Bidenin kyystä toimia presidenttinä. Ei ne puhu mitään sitä, että kaikki muut presidentit on aina matkustanut ahkerasti, tukenut. Nytkin esimerkiksi jos Suomea sinne NATO, niin siellä meidän presidentti Sauli Niinistö kiertää innokkaasti hakemassa tukea Suomen NATO-jäsenyydelle, mutta kun käytännössä sen ja ratkaisevan päätöksen tekee Yhdysvallat, ja Yhdysvalloilla on suhteet näihin NATO-maihin, niin siis normaalihan olisi, että Joe Biden kävistyt nyt innokkaana ainakin tärkeimmissä NATO-maissa ja mahdollisesti sellaisissa NATO-maissa, joista on vähäkään niin kuin epäselvyyttä, että miten he Suomen tai Ruotsin NATO-jäsenyyteen suhtautuisivat. Tähän on siis jos ymmärrätte minkä tahansa järjestelmässä, niin se johtajahan täytyy viime kädessä varmistaa, että asiat on kunnossa. Se Biden ei tee juuri mitään matkoja. Hän ei hoida oikeasta oikeastaan mitään sellaista diplomatiaa, mitä normaalisti hoidetaan. Hän toimii siellä niin, että mahdollisesti Iran saattaa saada tuosta kauppasaarosta vapautuksen, jotta saadaan sieltä öljyä. Venezuela, siis hän tukee tavallaan näitä diktatuureja, mutta sitä ei minkäänlaista kritiikkiä, ei siihen on anneta. Mutta tosiaan, ajatelkaapas nyt, soi Bidenin kunto, ei siinä tarvitse mitään klipsejä, mikä, mikä joka kerta, kun hän jotenkin esiintyy, se näkee, että hän on voimakkaasti duubattu, Piristeille ja mitä aineita hänellä on annettu. Muistakaa, että presidentit, nämä Kennedyt ja monet muuthan on paljastunut siis heidän, näiltä lähipiiriltä henkivartijoilta muilta, että he olivat, käyttivät huumeita ihan säännöllisesti. Obamakin on sanonut, sanonut käyttäneensä huumeita. Tosin ei hän sano sitä tehneensä presidentti aikana, mutta ei hän poissulje sitä. Siis Amerikassa käytetään erilaisia piristeitä, huumeita tai huumeen rinnastettavia hyvin yleisesti, jotta jaksetaan ö, hymyillä ja olla tarmokkaan näköisiä. Ja nyt jos me ajattelemme, että maailman tärkeimmän valtion, ainoan supervallan, joka voisi esimerkiksi tämän Ukrainan sodan päättää ihan tuosta vaan, hyvin nopeasti muutamilla toimenpiteillä. Joku sanoi, että, että tuota, <laughs> että niin kuin saisi sanoa, mitä aseita on, että vastustaja tietää. Kyllä Venäjä tietää täsmälleen, eihän se nyt ole mikään vaikeus tietää, mitä aseita Yhdysvallat sinne toimittaa. Ja ei, siis nyt me puhutaan jopa siis siitä, että Yhdysvallat ainakin kertoo niin, että nämä kenraalit ja muut, jotka tuntee nämä aseet, niin he ei voivat tietää, että sinne menee just oikeita aseita. Ja jos sinne menisi oikeita aseita, niin sehän on helppo nähdä. Silloin Venäjä kerta kaikkiaan lyödään totaalisesti. Ja Alka jos sinne oikeasti annettaisiin näitä huippuhienoja troneja, jotka pystyy tuhoamaan, niin kuulkaa, kyllä se Marjuksen porukka sieltä vapautettaisiin salta aika yksikön. Venäjä ei ole sillä tavalla kykenevä torjumaan amerikkalaisia aseita. Siis se on, Pekka Toverikin on sanonut sen. Siis kyllä tämä sota on itse asiassa yhden miehen aloittamaa, mutta yhden miehen sallimaa. Eli Biden on vähän niin kuin Jumala. Että Jumalasta sanotaan, että hän sallii. Kun jotakin pahaa tapahtuu, niin hän sallii sen tapahtuvan. Näin ainakin yleisesti teologiassakin sanotaan. Ja esimerkiksi kalvinismissa esitetään juuri näin, että jos Jumala sallii, niin esimerkiksi jos viisivuotias tyttö raiskataan kadulla, siis yksi kuuluisa kalvinistikin piti tämmöisen puheen, ja tuota sodan tai rauhan aikana, niin, niin sille ei voi mitään eikä sitä pidä surrakkaan, koska se on Jumalan sallimus. Eli, ja monet ajattelevat, uskovat, että kaikki tämmöiset vastoinkäymiset, jotka tulee muille, ei tietysti itselle. Niin muille, niin on Jumalan sallimuksia ja on osoitus Jumalan voimasta ja halusta rankaista niitä toisia, kun ne on niin pahoja. Mutta nyt meillä on siis tämmöinen uusi Jumala, Joe Biden, joka sallii sodan. Hän ei, puutus siihen oikeasti sellaisilla keinoilla, millä me tiedämme nyt, saataisiin loppumaan hyvin nopeasti. Ja se on, se on tosiaan, jos kerrataan vielä, sellaisten aseiden toimittaminen Ukrainalle, jotka ovat niin tehokkaita, että ne pystyvät Venäjän tämän hyökkäysvoiman kerta kaikkiaan pysäyttämään. Se ei ole, se on pikkujuttu Amerikalle. Siis Amerika, Yhdysvalloilla on sellaiset aseet ollut koko ajan, missä tahansa vaiheessa tuo Yhdysvallat olisi voinut ne toimittaa. Nyt edelleenkin toimittaa aivan liian hitaasti, aivan liian vähän. Siis tässä niin kuin ihan naura, tuota mediassakin oikein yritetään korostaa, että 3,4 miljardia on aseita. Siis osa ei ole vieläkään siis toimitettu, mutta on päätökset sitten 3,4 miljardista ajatelkaa, että Yhdysvaltain puolustusmenossa, jossa puhutaan biljoonista dollareista, niin se on ihan, ihan mitätö juttu. Ja ajatelkaa, voiko ihmishenkiä laskea sillä tavalla rahassa. Et kyllä jos Yhdysvalloissa tapahtuisi tämmöinen, että Venäjä hyökkäisi ja rupeisi tappamaan amerikkalaisia, niin kuulkaa, kyllä siinä ei rahasta olisi kiinni sen torjuminen. Ja tämä on vaarallinen ennakkotapaus, jos Yhdysvallat ei voi käyttää puolustuskykyänsä puolustamaan viattomia ihmisiä jossakin itsenäisessä valtiossa. Ei ole kysymys vaan Naton kuulumisesta. Tämähän on siis pelkkää harhautusta. Siis Naton viidettä artiklaa ei ole kuin yhden kerran pikkusen sivuttu sen pandemian yhteydessä, mutta varsinaisesti sitä ei ole pantu toimeen. Eli siinä on kysymys vaan siitä, että että katsotaan, että kun yhden kimppuun käydään, niin silloin ollaan käyty niin kuin kaikkien kimppuun. Mutta siinä ei sanotaan, vaan että sitten muut on velvolliset tukemaan, mutta eihän siinä määrätä millään lailla. Ja haluaako ne tukea, ja se on loppujen lopuksi aika epämääräinen. Mutta kyllähän siis maailmassa on aina ollut tämmöisiä liittosuhteita. Suomessakin oli YYA-sopimus, joka oli Venäjän ja Suomen välinen. Eli kyllä kysymys on nyt siitä, että totta kai ee, Yhdysvallat on tehnyt koko historiansa ajan sellaista, että se on jonkin maiden asioihin puuttunut ja lähettänyt sinne sotilaita ja, ja tuota aseita. Nyt kerrankin ei ole tarvittu edes lähettää sotilaita, vaan pelkästään aseita. Ja Venäjä olisi polvillaan, koko homma olisi, todennäköisesti Putin olisi jo menettänyt ehkä koko valtansa. Ajatelkaa. Siis ei tarvitse spekuloida enää, minkä Putin näyttää tai mitä hänen on kuntonsa on tai muu. Kaikki on se, että maailmassa on yksi ainut mies, Joe Biden, jolla on nämä avaimet käsissään. Ja hän ei ole tehnyt juuri mitään asioiden ratkaisemaksi. Hän ei siis, ja esitetään, että miten joku edellinen presidentti olisi voinut ratkaista. No totta kai me tiedetään, että siinä ei tarvitse mitään muuta kuin olla Sopivan kova Putinia vastaan, niin että Putin olisi todennut, että hänen ei kannata hyökätä. Ei, koska jos se tilanne on se, että se leviää näille upseereille ja Putinin lähipiirille, että Venäjä, Venäjä joutuu ydinaseen hyökkäyksen kohteesti mahdollisesti tai jotain vastaavaa, niin ei nekään enää olisi sallinut tätä Ukrainan operaatiota. Tämä on siis oikeastaan Joe Bidenin sota, koko Ukrainan sota. Putinhan on kyllä valmis. Ei varmasti tämä Ukraina ole ainut. Kyllä hän ja Suomeen ja vaikka mihin on valmis. Eihän siitä ole epäilystäkään. Totta kai Putin haluaa äh, niin kuin oman äh, legacy, oman tämmöisen, äh, kohokohdan elämälleen, unelmiensa täyttymykseen. Ja se unelma kasvaa syödessä. Mutta Joe Bidenin toiminta, niin se on käsittämätöntä, kun sitä ei oikein arvostella, ei millään lailla, eikä sitä arvostella. Eli ajatelkaa nyt, siis niitä aseet, koko homma on täysin tämmöistä järjettömyyttä. Siis leikkiä, että toimitetaanko aseita vai eikö toimiteta ja mikä määrä. Kaikki tämmöiset höpötykset, että kongressi ja senaatin pitää saada lupaa ja noin. No totta kai ne on muodollisesti näin, mutta enemmistöhän on demokraateilla siellä kongressissa eli edustajahuoneessa sekä senaatissa. Ja republikaanit ovat yksimielisesti lähes sitä, että aseita pitää antaa Ukrainalle. Zelenski ohitti Joe Bidenin koko tämän hävyttömyyden, jossa hän ei niitä aseita ollut valmis antamaan juuri mitään, sillä että hän puhuu suoraan kongressille edustajahuoneelle. Ja siellä ensimmäistä kertaa kymmeniin vuosin kaikki nousi seisomaan samanaikaisesti sekä taputtamaan hänelle että republikaanit että demokraatit. Ja yleensä siellä edustajahuoneessa ne ei samanaikaisesti nouse kannustamaan ja taputtamaan ö, ollenkaan. Eli ensimmäistä kertaa Zelenski yhdisti ne, voittamaan Joe Bidenin. Ne ohitti Joe Bidenin. Sen jälkeen Joe Biden on pakko antaa jollakin lailla niitä aseita. Ja nyt hän viivyttelee sitä prosessia koko ajan. Samanaikaisesti Joe Bidenin nämä eh, mahdolliset valtiopetokset, kaikki nämä hänen poikansa, kaikki nämä tutkinnat, hän yrittää jäädyttää ja estää ne. Mutta koska siellä on riittävä hyvin pantune talteen, eikä FBI, eikä CIA, joka siis CIA ei saisi sun, siis Amerikan kansalaisia Yhdysvalloissa edes tutkia. Eli nyt on paljastui, että CIA, että mä hallinto, Obaman hallinto oli määrännyt silloin alunperin, että Donald Trumpin asioita salakuun, salakuunneltiin. Tehtiin kaikkia semmoista laitonta, joka on siis täysin laitonta. Muistakaa niitä Nixonin juttuja, jossa Nixon joutui luopumaan vallasta. Jos tämä olisi oikeasti selvitetty siinä valossa, mitä se nyt näyttää, niin Obaman olisi pitänyt luopua vallasta. Siis hän käytti, ei ainoastaan omia kätyröitä, vaan käytti siis FBIta ja se CIAta vakoilemaan ja mustamaalaamaan tätä Donald Trumpia, jossa kiellettiin nyt sitten viime jutussa tämä Hunterin tietokonehomma ja kaikki, että se on ja niistä Hillary Clintonin sähköposteista me näemme, että se on ollut rumaa peliä, ja edelleenkin koko tämä valtakoneisto sen takia, että siellä virkamiehet ovat kuitenkin valtaosaltaan edelleenkin näitä epädemokraattisen puolueen kannattajia, niin se mahdollistaa tämmöisen kähvimisen lähes loppumattomasti. Ja nyt sitten, kun tämä kähviminen on niin ihan mahdottoman ilmeisesti nähtävissä, että kaikki ei ole kunnossa, kun Joe Biden kättelee, haamu kättelee tyhjyyksiä. Hän on, hoipertelee epämääräisesti, ei tiedä missä on. Jokaisessa hänen puheessaan näkee, että vaikka hän on piristetty, niin hän ei oikein ole enää ajan tasalla. Hänelle annetaan lappuja, hänelle annetaan kuuloon sinne että hänelle sanellaan, mitä hänen pitää sanoa, ja hän ei pysy diissäkään, ja koko ajan hän aiheuttaa harjoittaa valtavia semmoisia probleemeja. Mutta kaikki, kaikista niistä vaietaan. Niin ajatelkaa, mitä järjetöntä tämä on. Eli tässä kaikessa, kaikessa hiljassa tämä uusi maailmanjärjestys, jonka siis ilmeisesti Putin ja si tämä... Kiinan johtaja ja Kiina ja Venäjä ovat niin kuin sitoutuneet. Niistä ei puhuta meidän mediassa, ei, ei ollenkaan pohdita asioita laajemmalta kannalta. Me ymmärrämme, että sotilaiden on vaikea mennä sitä sotila sotilaiden näkökulmasta, koska eihän Kiina tällä hetkellä lähetä sinne mitään joukkoja. Ja Kiinan entimmäinen intressi on vallata maailma taloudellisesti. Sen jälkeen kaikki on sille mahdollista. Eli tämä valtiokapitalismi er levi leviää koko ajan, joka sallii äärettömän rikkaiden ihmisten olemisen ja, ja sitten köyhien ihmisten. Siihen se taas päätyy tämä homma. Ja on se vaan kummallista, että se kommunismi muuttuu valtiokapitalismiksi, mutta niin se on muuttunut kaikkialla, missä sitä kommunismia on. Tai tämmöistä vasemmistolaisuutta tässä merkityksessä. Ja muistatte, kun Sanna Marinkin esiintyi oikein? ääri vasemmistolaisena ja, ja näitä ideologioita ja puhutteli taas tovereista ja käytti tämmöistä. Nyt hän on pehmentänyt tätä linjaa ja ollaan tämmöisiä vokue, niin kuin missijuttuja ja ollaan tunteikkaita ja kaikkea, mutta eihän ihminen muutu. Kyllä ihmisten perusasiat on siellä sellaisia kuin ne on ollut. Ei, ei, ole todettu, että ihminen noin vaan muuttuu. Jos mä ajattelen vaikka Joe Bidenia, hän on koko elämänsä välttänyt vastuuta, hän on ollut se toinen mies. Ja ajatelkaa, miten Opamaki pilkkasi nyt, kun viimeksi heillä oli tämän uudistuksen merkkipäivä, joka siis oli täyskatastrofi se uudistus, koska se nosti tavallisilta ihmisiltä nämä maksut pilviin koska tämä Obama junaili niin tyypillisesti epädemokraattisen puolueen kapitalistiseen tapaan, että tietyt ö, alueella tietty vakuutusyhtiö sai monopolin siihen. To, toisilla ei ollut mahdollisuutta. Ja sitten Donald Trump teki sen asian, että ratkaisi tämän ongelman, ensimmäisen ongelman, sillä tavalla, että nämä vakuutukset pidettiin voimassa, mutta ne kilpailutettiin ja näin ollen nämä maksut putosi merkittävästi ja ne tuli jälleen jollain lailla hallittavaksi. Eli nyt siis me puhumme siitä asiasta, että tämä Joe Biden on, on todellakin vastuullisessa asemassa. Hän ei ole kunnossa ja koko ajan tulee sellaisia ratkaisuja, jotka vaikuttaa ei vain Amerikan historiaan, vaan meidän koko ihmiskunnan historiaan ja tietysti lännen historiaan. Tällaisella paikalla on mies, joka, jonka kuntoa ei edes pohdita. Siis totta, ainoastaan siis jossakin eh, ei-demokraattisissa piireissä pohditaan Joe Bidenin terveydentilaa, mutta onhan se nyt aivan käsittämätöntä, ettei sitä pohdita noin yleisesti, jos kerran Putinin terveydentilaa pohditaan. Ja Putin ei ole samanlainen vaikuttaja maailmassa ollenkaan kuin Joe Biden. Amerikan presidentillä on aivan toinen vaikutusvalta kaikkialle. Ja jos Amerikan presidentti ei ole kunnossa eikä voi hoitaa asioita, niin silloin tietysti olisi tärkeää tietää, kuka niitä hoitaa ja miten tämä maailma nyt sitten etenee. Tässä on se vaara, että Joe Bidenin aikana, jos tässä vielä kolme vuotta todella on tätä kauheutta edessä, niin tämä maailma muuttuu entistä vaarallisemmaksi demokratian ja ihmisoikeuksien ja kaikkien tämmöisten läntisten arvojen näkökulmasta. On se kummallista, että ne, jotka korostavat, että he edustavat jotain läntisiä arvoja, niin he nimenomaan sallivat ja toimivat siihen suuntaan, että ne arvot alkaa kadota ei puhuta enää demokratiasta sen jälkeen, siis Amerikassahan ei siis demokratia toimi, siis puuttumatta siihen näihin vaalijuttuihin, niin jos tosiaan nyt pelosi, eli edustajahuoneen puheenjohtaja demokraatti, joka on siis niin kuin tai tavallaan kolmas valtajärjestyksessä, sanoo, että jos marraskuun vaaleissa republikaanit voittaa, niin he eivät hyväksy sitä tulosta. He haastavat sen tuloksen oikeusistuimissa ja muualla. Siis se niin suuri on se pelko. Ja nyt sitten esimerkiksi Joe Biden on niin epätoivonen, että kun se öljyn hinta siellä auto, autoilijoille siellä pumpulla, Jimmy Carter menetti presidentin jatkokautensa. Ja hän valitti vain yhdeksi kaudeksi ja oikeastaan koko maineensa sen takia, että hän teki näitä ratkaisuja, jotka johti siihen, että tämä öljyn hinta nousi niin paljon, että amerikkalaiset oli todella kiukkusia, kun siellä jouduttiin jonottamaan, että saadaan polttoainetta ja hinnat ja saatavuus, kaikkia ongelmia oli. Niin Joe Bidenin takana olevat porukat päätti, että tehdäänpä tämmöinen temppu, että avataan ne – Yhdysvaltain reservit, eli siis ne öljyvarat, jotka on kriisi vai, vai että siis ei ihan Amerikassa mitään kriisiä, ei siellä mitään sellaista kriisiä. Ja Amerikka on sillä lailla uhattu, eikä maailmassa vielä nämä öljyvaratkaan ole sillä lailla uhattu, niin hän avasi niin paljon, että se on suuri riski nyt koko Yhdysvalloille ja koko maailmalle sen takia, että Yhdysvalloilla on nyt hyvin pienet reservit enää sitä öljyä jäljellä. Ja nyt hän operoi joka puolella. Ja nyt jos ajatellaan siis tämän öljykriisin ratkaisua, niin se olisi ollut yksinkertainen. Hän ei olisi perunut näitä Donald Trumpin edellisen presidentin tekemiä ratkaisuja, jolla Yhdysvallat tuli energiaa omavaraiseksi ja jossa sitten, jonka ratkaisujen kautta myöskin sitten se pystyi viemäänkin Energia. Siis ei ollut mitään semmoista hengehätää ollut lopettaa sitä juttua ja siirtyä suoraan tähän vihreeseen energiaan. Siis Donald Trumpiakin hän kannatti sitä vihreää energiaa. Hän vain sanoi, että siinä pitää edetä järkevästi. Eli ei ole mitään järkeä edetä sillä tavalla, että, että, että joudutaan sitten energia loppuun tai tulee ongelmia sen takia ei se maapalloa sillä lailla pelasteta. Ja nyt tuota, tässä on monenlaista se myöskin, että Joe Biden ei neuvottelu, hän ei ole siis minkäänlaisia neuvottelutaitoja. Hän ei mennyt edes neuvottelemaan Saudi-Arabia ja näiden suurten öljyntuottajien kanssa, jotka pystyisivät siis lisäämään ainakin miljoona parille, mitä se nyt oli. Joka tapauksessa sen verran, että se tasoittaisi tämän tilanteen. Mutta ei niillä ollut minkäänlaista intressiä lisätä, koska hän saa vaan valuuttaa lisää, jos Joe Biden tekee sellaisia ratkaisuja, jotka loukkaa heitä. Ei käy edes tapaamassa, eikö se nyt ole yleensä käytöstapoja, että jos tulee uusi presidentti Yhdysvaltoihin, niin hän käy nyt maailman johtajia, val tärkeitä valtionjohtajia tapaamassa. Hän ei kerta kaikkiaan käynyt siellä tapaamassa ja hän yritti soittaa tälle saudi prinssille ja tämä ei ottanut sitä puhelua edes vastaan. Koska siellä vielä tämä Iranin juttu, joka on siis koko Lähi-idän vaarallisimpia asioita, että Iranille annettaisiin öljytuloja, joka, jota se käyttäisi aseistukseen, näitä terroristiryhmien aseistamiseen ja muuhun. Eli kyllä tämä on niin kuin kautta linjan jotain aivan pöyristyttävää. Niin minkä ihmeen takia me, meidän media, ilta, sanomat iltalehti yle, kaikki vaan pohtii jotakin semmoista, mistä on vaikea mitään tietoa kovin nopeasti saada. Eli mikä se Putinin kunto oikein on. Ainakin toistaiseksi hän kyllä pystyy päätöksiä tekemään. Ja onko se ratkaisu, onko hänen seuraajansa sen kummempi, Onko tämä Venäjän unelma kuitenkin sellainen unelma, että seuraajakin haluaa sitä unelmaa, että kyllä se vaikuttaa siltä, että tämä NATO-homma meidän kannalta siinä mielessä vaikuttaa ainoalta vaihtoehdolta juuri sen takia, että se ei ole Putinistakaan kiinni, vaan Venäjällä on osoittautunut tämmöinen unelma, halu saada tämmöisen suur Venäjän aikaan ja, ja vallottaa näitä Pienempiä valtioita. Ja me tiedetään, että tällä hetkellä todella paltian maiden puolustaminen on todella vaikeaa. Yhdysvallat ei ole lähettänyt sinne, sen pitäisi lähettää, no te ymmärrätte minkälaisia joukkoja sinne pitäisi lähestää. Se se, se on todella vaikea tilanne sitä. Ja niin kuin käsitelty, nyt sitä pohditaan, että jos Suomi menee NATOon, niin pitäisikö Suomen puolustaa ö, tuota, näitä Baltian maita no hyvänä aika, eihän mitenkäs me nyt kerettäisiin, meillä on muutama laiva, sotalaiva, että joukkojen kuljettaminenkaan ei ole kovin suurta väärää voida kuljettaa kalustoa ja muuta. Jos me lähdetään niitä siviililaivoilla menemään lautoilla, niin kyllä se niiden upottaminen on lastenleikkiä Venäjälle. Eli ei, ei Suomessa niin vakavaa keskustelua näydä nyt käydä tämän ollenkaan. Ei meidän omasta puolustuskyvystä, että me mennään johonkin semmoiseen, että mitään ei voida tehdä, on se toinen ääripää. Toinen on, että me ollaan Euroopan sotilaallinen mahti ja viitataan johonkin sotilashenkilöstön lukumäärään. Tehän sitä nyt lukumäärää voi verrata. Ja se, että jos toiset on laiminlyönyt tämän puolustushommansa, niin ei se tee Suomesta niin kuin siinä mielessä sotilasmahtia ollenkaan. Ja siihen menee oma aikansa se, että Venäjä on osoittanut heikkoutta. Nyt tässäkin mennään aivan sekaisin. Siis eihän kysymys ole siitä vaan, että Venäjä miehittäisi Suomen, vaan se, että Venäjä voi tehdä meille vahinkoa. Ja miten me torjutaan. Siis Venäjä voi tosiaan jotakin iskarohjuksia ampua niin, että meillä ei ole minkäänlaista ilmatorjuntaa, joka pystyisi niitä torjumaan. Eli kyllähän meidän täytyisi nyt olla sellaiset, ilmapuolustus ja, ja, yleensä puolustusaseet, joilla siis tämmöiset yksittäisetkin iskut voidaan estää, eikö niin? Ja meillä ei ole semmoiseen rahaa, ei, eikä tuo hallitus tunnu suunnittelevan yhtään mitään sen suuntaista. Jos te katsotte tosiaan nämä miljoonat, joka näihin aseisiin nyt suunnitellaan, katsokaa mitä ne maksaa. Mitä ne oikeasti maksaa, hyvät aseet? Niin ne on niin kalliita, että näillä Nämä on hiluja, mitä nyt ollaan asettamassa puolustusvoiman käyttöön ja se ajatus sitten, että NATO huolehtii vaan meistä, että Yhdysvallat tulee, niin ei tuonne näytä tuo Joe Biden huolehti oikein sitä Ukrainastakaan. Vaikka siis Yhdysvallat on antanut turvatakuut, siis ei nyt ole kysymys siitä, että Ukraina olisi ilman turvatakuita. Kyllä kai nyt ihmisen tai maan sanaan pitäisi luottaa. Siis on annettu turvatakuut, sen on antanut Yhdysvallat, Englanti ja Venäjäkin. Venäjä on nyt näköjään ainut, joka lähtee toteuttamaan niitä turvatakuita, mutta vähän ikävällä tavalla ja vähän päinvastoin, kuin niitä turvatakuut varmaan oli alun perin tarkoitus. Ja ajatelkaa, jos silloin tosiaan nämä ydinaseet olisi jätetty. Ukrainalle, kun puhutaan näistä ydinaseista, niin ei, eihän, ei putin voisi tehdä yhtään mitään. Onhan tämä tosiaan aivan älytöntä. Siis nyt on aivan selvää, jos esimerkiksi Suomessa olisi ydinaseita, vaikka se tuntuu ikävältä, niin ei silloin putin voisi tänne Suomeen tulla. Kyllähän se niin on. Ajatelkaa itse. Ei, ei siis, ei Venäjän kenraalitkaan halua tehdä itsemurhaa ja tai jos tekevät itsemurhan, niin he halua omia sukulaisiaan ja koko kansaa murhata. Jotenka siis ainut turva on ydinaseturva. mihän se loppujen lopuksi on. Mutta sitten jos siellä ydinaseturva on käyttämässä henkilö, vaikka Joe Biden, joka ei kykene, jolta puuttuu, joka on, jolta puuttuu kyky ö, ikään kuin panna kovaa kovaa vasten, joka jos sanoo kättelyssä, että ei hän tule käyttämään ydinaseita. Se kuulostaa kauniilta, mutta se on järjetön homma, jossa neuvottelut, neuvottelet, sulla pitää olla kaikki mahdollisuudet pöydällä. Muuten sä et ole uskottava. Ja tällä lailla me mennään tätä meidän elämää eteenpäin ja koko ajan ihmisiä kuolee, silppoutuu, raiskataan, pieniä lapsia, vauvojakin naisia. Ja koko ajan tapahtuu kaikkea kauheita siellä Ukrainassa, sitä kuvaillaan, mutta ikään kuin kukaan ei ole vastuussa sen päättämisestä. Jos Yhdysvalloissa olisi joku inhokki presidentti, kuka tahansa, niin keskustelu olisi aivan toisella tasolla. Heti lehdet spekuloisi kaikkia maailman asiantuntijoita, että var, vapisiko varvas tai kynsi vai vai peukalo vai mitä ja oliko katseessa jotakin semmoista, joka viittaa johonkin sairauteen tai heikkouteen tai jotain muuta. Oliko käynnissä, jos horjahti. Tämä edellinen presidenttikin, kun horjahti kerran, niin on, että onko hän jo vakavasti sairas ja tällä tavalla. Eli tämä on niin ihan älytöntä homma. Sitten puhduttaisiin heti, että onkohan siellä salaista systeemiä sen Venäjän Putinin kanssa. Onko tämä vaan tämmöistä pelleilyä, että tässä mukaan todellisuudessa annetaan Ukrainan kansan kärsiä. Siellä on tehty jo salainen kassakaappisopimus varmaan, että, että me annetaan vaan vähän aseita ja annetaan Venäjän oikein kunnolla rokottaa sitä Ukrainan kansaa ja saa tehdä sitten näin. Ja sitten, että onkohan Kiinan kanssa suhteen. No, tämä edellinen presidentti oli vaikea sotkea sinne Kiinaan, kun hän koko ajan ajoi pakot, semmosia, semmoista politiikkaa, jossa Kiinaa toimintaa rajoitettiin ja pakotettiin Kiinaa myöskin siihen suuntaan, että se ottaa myöskin, että se ei koko ajan vaan kopioi kaikkea, vaan, vaan, että se rupeisi kunnioittamaan myöskin näistä kopioikeusmääräyksiä ja muuta, muita asioita, tulliasioita ja muita, jotka on siis ihan välttämätöntä Kiinan pysäyttämiseen. Ei, ei se ole millään lailla hyvä asia, jos tämmöinen valtiokapitalismi, ne järjestelmä, kommunismi he leviää ympäri maailmaa, siis sehän on ihan kauheata totalitarismia. Kohta kaikki kamerat seuraa sinun jokaista liikettä ja kohta kaikki raportoidaan ja kohta sulla ei ole mitään itsenäisyyttä, eikä sulla enää mahdollista vaikuttaa ja äänestää tehdä mitään. Sekö on se tavoite? Ja se homma koko ajan etenee kaikessa hiljaisuudessa. Ja jos emme rehellisiä olla näiden maailman tapahtumien suhteen, niin sitten me joudutaan kärsimään seurauksista. Ja ne, jotka kärsi, on yleensä niitä viattomia ihmisiä. Niitä, jotka eivät niitä päätöksiä voi tehdä. Eihän siis Yhdysvalloissakin, niin kyllä se nyt niin on, että käytännössä Yhdysvaltain presidentillä on ihan käsittämättömästi valtaa. Nyt kun se on Joe Bidenilla, niin siitä ei oikeastaan paljon puhutakaan, aivan niin kuin ei olisikaan valtaa sitten jos se on onkin inhokki presidentillä, niin sitten sanotaan, että se on täysdiktaattori ja kaikkea sellaista. Tämä tämmöinen niin kuin, sanotaanko älyllinen epärehellisyys, sitä meille tarjotaan, niin miten meidän elämästä, miten sinun ja minun elämästä, mieti omaa elämääsi. Haluatko elää valheessa? Olet sitten maallisista asioista tai hengellisistä? Hengelissä asioissa on aljat sitten pystytty osoittamaan raamattu tutkimuksen keinoin, että suurin osa asioista on aivan puppua, mitä tuolta saarnastuoleista ja seurakunnissa esitetään ja puhutaan. Ja puhumattakaan kristillistä mediasta. Siis sen osoittaminen, että siellä kristillisessä mediassa puhutaan jotain sellaista, joka ei kestä mitään, mitään tarkastelua, se on niin lapsellisen helppo. Koska siellä kristillisessä mediassa ei puhuta oikeasti siitä, mitä esimerkiksi raamatussa puhutaan. Ei raamatussa olekaan sellaisia asioita, mitä väitetään. Ne on historiallisen kehityksen tulosta, jotka on muovattu ihan pakanallismaallisen kehityksen kautta. Ne ei vastaa sitä, mitä siellä teksteissä itse asiassa sanotaan, mitä siellä tarkoitetaan. Ja mikä niiden lopullinen päämäärä on. Me olemme sotkeutuneet ja 30 000 kristillistä suuntausta on vähintäänkin olemassa. Ja se perusydin on aika lailla menetetty, joka ydin on yksinkertainen. Kristinuskon yksinkertainen ydin on, että pyhä henki kutsuu sinua Jeesuksen luo, joka vie sinut isän tykön. Se on se yksinkertainen. Sitten siinä on monia muita asioita, jotka sitten siitä voi seurata, mutta tämä ydin on yksinkertainen. Samoin näissä maallisissa asioissa on hyvin yksinkertaista. Eli jos on johtaja, niin pitää olla johtaa toimellisesti, niin kuin Raamatussa sanotaan, eli olla sellainen, joka kykenee johtamaan. Jos ei johtaja kykene johtamaan, hänet pitää syrjäyttää. Pitää olla systeemi, jossa tämmöinen johtaja joka ei kykene enää hallitsemaan itseänsä tai johtamaan, ne syrjäytetään laillisesti. Ei niin, että siellä on joku salakähmäinen pikkuporukka, joka siellä nurkan takana härää ja tekee ratkaisuja, vaan se pitäisi olla tietyllä lailla läpinäkyvää. Ja tämmöinen, tämmöinen systeemi se varmaan pitäisi olla. Että voi olla, että näiden diktaattorien aika voisi olla aikaa, että ne olisi ohi, mutta nyt se käy just päinvastoin. Kaikkialla nämä diktaattorit, yksinvaltiat, oli ne miehiä tai naisia. Ei nainen ole yhtään sen parempi kuin mies, eikä mies yhtään sen parempi kuin nainen näissä niin sanotuissa heikkouksissa. Ja myöskin hyvissä puolissa. Naisissa löytyy hyviä puolia ja miehissä hyviä puolia. Ei, ei siinä ole mitään. Ja nyt jos me rupeamme palvomaan miehiä tai naisia, niin yhtä huono tulos siitä tulee. Se, että me keskitymme siihen, että me etsisimme, mikä on totta. Ja yrittäisimme vaikuttaa, että nämä poliittiset päättäjät toimisivat todellisuuden mukaan. Ja meidän media heräisi myöskin todellisen, koska kerta tässä kertakaikkiaan pohtia ihan vakavasti, miten se Kiina nyt etenee. Mitä koko ajan? Mitä ne lehdistö kerro meille, mitä kauppoja Kiina tekee koko ajan Suomessa, kaikkialla pörssissä? Entäs jos se ostaa koko nämä somejätit ja tekee rajoitukset niin, että siellä ei saa Kiinan vastaista materiaalia olla, kohta Venäjän vastaista ja sitä ja sitä? Sehän on ihan, silloin ei oikeastaan voida mitään. Ne on va, yri, tuota, yrityksiä, jotka voi jostain vallata jonkun. Ja jos sanotaan, että Kiina pystyy kiristämään vaikka Joe Bidenia ja tuota hallintoa, niin ei nekään siihen toskin puuttuisi. Niin mitä tässä nyt mennään tästä, tästä uudesta maailmanjärjestyksestä, josta siis Kiina puhuu, Venäjä puhuu, niin siitä ei saa puhua. Siitä tehdään, niin kuin olen kertonut teille, niin, niin nämä salaliittoteoriat – Pääsääntöisesti on näiden epädemokraattisten piirien tai äärioikeistolaisen uskonnollisen siiven levittämiä, jotka molemmat pyrkii siihen, että ihmiset uskoisivat sellaisia salaliittoteorioita, jotka on lähes naurettavia. Uskonnon äärioikeisto sen takia, että silloin ne kultistuu. Silloin nämä ihmiset rupeavat uskomaan jotakin, joka on niin mahdotonta ja järjetöntä, että ne joutuu niin kuin, tavallaan eristyksiinsä ja sen jälkeen ne jo uskoo näitä ääri karismaattisia, äärioikeistolaisia, tämmöisiä äärikonservatiivina tuota, esiintyviä ryhmiä. Ne on kyllä häviämässä, ei niitä myös Suomessa ole juurikaan nuoremmassa sukupolvessa. Ne kuolee varmasti näiden vanhempien sukupolvien myötä. Mutta, mutta joka tapauksessa tämä toinen puoli, että esitetään näitä sellaisia naurettavia salaliittoteorioita, joita jokainen järjellinen ihminen ymmärtää, että tuo nyt ei kestä päivänvaloa. Niiden ainoa tarkoitus niiden levittämisellä on, että ne todelliset salaliitot, ne todelliset kähmimiset jäis paljastumatta, ja nehän jää. Siis vaikka niitä nytkin tuota, Yhdysvalloissa kaivellaan, niin ei Suomessakaan juuri kukaan tiedä, mitä siellä mahdollisesti on tehty tuota, lehmän kauppoja ja muita. Eikä semmoista puhutakaan nyt ainakin, kun on suosikki presidentti siellä. Median suosikki presidentti. Niin tämä tekee sen, että tästä maailmasta tulee entistä arvaamattomampi paikka ja ennen kaikkea meistä tulee tämmöisen kulttien edustajia. näkehän sen jos yleistäkin on tullut tämmöinen kulttimedia. Eli 83 prosenttia uskoo yleä niin hyvässä kuin pahassa. Mitä tahansa sinne yleen sitten syöttää, niin 83 prosenttia uskoo sen. Niin onhan se aivan järjetön tilanne. Kyllä kai yleen pitäisi syyttäytyä yhtä kriittisesti kuin minkä tahansa mediaan. Siis kyllä kai se luku pitäisi olla jos ei nyt nolla, niin korkeintaan 10 prosenttia, siis hyvin pieni tämmöinen fanaattisten joukko, joka uskoo, että joku yle pystyy täysin riippumatonta ja oikeaa tietoa jakamaan, koska se ylehän on täysin riippuvainen niistä lähteistä. Ja esimerkiksi Yhdysvaltoihin se lähde on tämä epädemokraattinen puolue ja sen puoluekoneisto, sen ajatushautomot ja sen media niin ei tässä nyt varmastikaan ole mahdollista saada oikeata tietoa. Ja nyt se kysymys sitten meidän vaikka NATO-kysymyksestä, niin kyllä meidän sitäkin pitäisi voida oikeasti keskustella niin hyvistä kuin huonostakin puolista. Tämä on nyt media ajaa tiettyä kantaa, jollekka löytyy perustelut. Mä luulen, että siis se olisi hetkin, se oli vähän toisenlainen, mutta nyt kun Joe Bidenista pitää tehdä tämmöinen, tai hän on tämmöinen suosikki, niin kun se liittyy häneen, että nyt NATO on sinne Amerikkaan ja näin poispäin, niin se edesauttaa myöskin tätä NATO-suosiota. Jos ajatelkaapas nyt, jos siellä NATOssa oli, tai NATO-johdossa, Yhdysvaltain johdossa olisi tämmöinen inhokki, niin silloin se varmaan jarruttaisi tätä NATO-myönteisyyttä. Mutta siis eihän se saa olla kiinni siitä, että onko inhokkia suosikkeja, vaan tämä kysymys on pitkälti tulevaisuuteen ratkaistaan. Ja nythän se tullaan ratkaisemaan ilman kansanäänestystä, ilman sellaista tapa, jolla kansa ilmaisisi. Ja se on tietysti perusteltu, että Venäjä rupeaa sitten vaikuttamaan tuohon päätöksentekoon ja kaikki tämmöistä. Kyllä niitä voi perustella, ei siitä ole epäilystäkään. Mutta kuitenkin se on tosiasia. Tosiaan se on edelleenkin, että kun tämä NATO, taisi olla kaksi ehdotusta NATOon liittymisestä, kansalaisaloitetta, niin pääministeri, nykyinen pääministeri, Sanna Marin sanoo ihan selvällä suomen kielellä, sillä omalla Huolellisella artikuloinnillaan, jonka hän on opetellut sillä tavalla esiintymään, joka vaikuttaa hyvinkin teennäiseltä sellaisella, joka on tottunut tällaiseen manipuloinnin eh, prosessin etenemiseen. Joka tapauksessa niin hän sanoi, että kansalaisaloitteella ei turvallisuuspolitiikkaa viedä eteenpäin. Ja siis toisin sanoen hän mitätöi sen kansalaisaloitteen, että sillä ei ole niin kuin merkitystä. No mitä merkitystä sitten kansalaisaloitteilla on, jos jo etukäteen sanotaan, että ei niillä ole merkitystä? Tämä vaan kertoo sen todellisen Sanna Marinin, sen todellisen poliittisen päättäjän, sen todellisen järjestelmän, jonka osana me olemme. Eli Kyllä ne nyt herrat päättää ja me muut seurataan. Kyllä se varmasti nyt näin on, jos ollaan rehellisiä. Ja se on tietysti ikävää, että semmoinen asiallinen kansalaiskeskustelu on lähes mahdotonta tässä tilanteessa. Siis sä et voi niin kuin olla Natoa vastaan tai Natoa puolesta mitenkään asiallisin argumentein. Koska ne, jotka kannattaa jotakin, ne kannattaa ja miettii vaan niitä hyviä argumentteja. Ei ne mieti niitä niin sanottuja huonoja argumentteja tai vasta-argumentteja. Ja ne, jotka vastustaa, ei ne kuuntele niitä hyviä argumentteja, vaan ne kuuntelee vain niitä vastustusargumentteja. Ihminen on juuri sellainen. Ja siitä se kaikki diktatuuri, kaikki tulee tämmöinen putinismikin ja paidenismi ja, ja Kiinan ja kaikki tämmöiset. Ne kaikki tulee juuri siitä, että ihminen alkaa kuunnella vain yhtä totuutta. Alkaa niin kuin fanittaa, että tämä on nyt se ainut oikea. Kuullaan vaan ne positiiviset perustelut, jotka, jotka niin kuin tukee sitä kantaa, mihin minut on johdatettu. Ei ihmiset muodosta kantaa, kyllä se on psykologisissa testeissäkin todettu, niin hyvin harvoin mitenkään itsenäisesti, vaan ihmiset muodostavat, se on ihan turvallisuustekijäkin, ympäristön kautta sen kantansa. Ja ihmisen on erittäin vaikea muuttaa kantansa. Eli sen takia kaikessa oppimisessa, kaikessa yhteiskunnallisessa hommassa, jos olet työpaikalla, missä tahansa hommassa sä ootkin olemassa perheessä, niin oleellista olisi aluksi oppia oikeita tapoja toimia, semmoisia, jotka toimii. Koska jos sä opit jotain väärää, ei vääriä toimenpiteitä oppimalla opi mitenkään oikein tekemään. Se on ihan järjetöntä. Ei, epäonnistumisten kautta opettaa onnistumaan, vaikka niin nyt yritetään koko ajan väittää, ja näinhän se käy näiden, näihin tuota, niin kuin tämä toimittaja Paananenkin sanoi näiden ö, nettirakastajien kohdalla, niin ei ne ihmiset siitä mitenkään, vaikka rahat loppu, niin enää, enää voi antaa niille nettirakastajille, mutta siitä huolimatta niillä ihmisillä on semmoinen taipumus, että he sortuvat tämän tyyppisiin asioihin. Ja mitä enemmän me tehdään tämmöisiä vääriä ratkaisuja, sen enemmän me tehdään niitä tulevaisuudessa. Sen takia ratkaisuja pitäisi miettiä ja harkita hyvin syvällisesti niin, että me tekisimme mahdollisimman oikeita ratkaisuja. Ettei niitä tarvitse katua. Ja ennen kaikkea se, että me ottaisimme puolesta ja vastaan argumentit. Minä en voi sallia sellaisia argumentteja, jotka... Eten päästään läpi jotakin kommentteja, jotka on selvästi rasistisia tai jotain aivan älyttömiä tämmöisiä, lietsoo sotaa, ihailee Putinia tai sitä sotaa, kaikkia tällaista. Tämmöistä propagandaa emme mä aio sieltä kommenteista päästä lävitse. Ja se on tietysti sosiaalinen mediakaan päästä sellaisia läpi mielellä. Mutta, mutta semmoista asiallista, asiallista kommenttia. Ja se on kyllä kumma, että mekin ollaan, mukaan ollaan joku maailman onnellisin ja koulutetuin kansa, mutta ei se koulutus kyllä tunnu näissä ö, mielipideasioissa. Me ollaan ihan yhtä sokeita kuin kaikki muutkin. Media vie meitä niin kuin entistä, entisen, entisen miehen eväitä ja, ja me vaan mennään siinä mukana. Meiltä puuttuu siis kyky pysähtyä miettimään realistisesti vaihtoehtoja ja keskustelemaan niistä. Se on oikeastaan niin kuin kadonnut muuten Yhdysvalloistakin. Ennen vaikka tieteellisissä piirissä pystyttiin keskustelemaan. Nyt ne puolet on niin jyrkkiä, että ei ole kykyä keskustella. Samahan se meidänkin yliopistoissa. Siellä on tietyt trendit nyt vallassa ja sielläkään ei voi keskustella – jos saat jotain eri mieltä kuin se vallitseva trendi, niin ei voida asiallisesti keskustella, mitkä on hyvät ja mitkä huonot puolet. No, tämmöisiä asioita me voimme jatkaa pohtimista, ja minusta ne olisi tärkeitä. Me tarvitsisimme vapauden. Me, me ollaan nyt tultu ihmisten orjiksi. Meitä johtaa ihmiset, jotka orjuuttaa meitä tahtoen tai tahtomattaan, tieten tahtoen tai tietämättä. Ja meidän pitäisi olla vapaita ihmisiä, jotka pystyy itsenäisesti ajattelemaan. Haluatko olla joku robotti, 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 robotti? Putin, Putin, Putin. Joe Biden, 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 Biden. Sanna Marin, Sanna Marin, Sanna Marin. Ja yksi sellainen outo piirre on meillä tämä pohjoismaisista jutuista puhuminen. Eihän meillä nyt mitään pohjoismaita. Siis Tanskakin on ihan tuota, sillä lailla ryhmittyneet, se on ihan oman, oma kokonaisuutensa. Norjan kanssa meillä nyt niin kauheasti ole tekemistä jonkun verran Ruotsin kanssa. Koko tämä, mitä Erkki Tuomioja puhuu tästä Pohjolasta ja pohjoismaista yhteistyöstä, niin me tiedetään, että se on kupla. Ja sen kuplan takana on sosialdemokraattinen puolue, koska sosialdemokratit ovat olleet vallassa melkoisen osan Historiaa näin niin sanotussa Pohjoismaissa: Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa. Ja silloin kun ne sosiaalidemokraatit eivät ole vallassa, niin ne, se on aika keinotekoista puhua mitään yhteydestä. Eikä, eikä Pohjoismailla ole roppujen lopuksi sellaista yhteyttä, mitä tässä nyt markkinoidaan. Ja ainakaan sotilaallisesti niillä voi olla. Sekä Tanska että Norja on kuitenkin NATO-jäseniä, ja Suomi ja Ruotsi ei. Mutta jos puhutaan sitten jonkinlaista pohjoismaista yhteistyötä, niin jos Suomi ja Ruotsikin on NATO-jäseniä, niin ainakin on jotain yhteistä pohjoismailla. Mutta se, että joku yksi puolue yhdistäisi pohjoismaita ja sen ideologia ja tämmöinen sosiademokratismi, niin se on aikansa elänyt. Kyllä se voi olla, että sosiaalidemokraatit tulee aina välillä valituksi suurimmaksi puolueeksi eri maissa, mutta mikään ei viittaa, että tämä olisi joku, joku semmoinen naulattu äh, juttu. Totuus lienee se, että kun mennään ajassa eteenpäin, kaikissa näissä maailman maissa, jotka on vähäkään vapaita, ihmiset rupeaa ammattiyhdistyksissäkin ryhmittymään niin, että ne ammattiyhdistys ajaa vain työläisten etua eikä jotakin poliittisten ryhmien tai että siellä on jotkut upporikkaat herrat, jotka herrakerhossa menee ja saa hirveitä omaisuuksia ja olevinaan sitten köyhän ihmisen puolella. Ja sitä paitsi, nehän köyhimmät ei ole töissä. Eihän, ei nämä, ajaa duunarien asemaa. Eli itse asiassa korkeasti palkattujen ihmisten asema. Näkyyhän se, että kun tehu, ja super on ilmeisesti kuitenkin aika alhaisesti palkattuja ihmisiä, niin eipä nämä sosiedemokraatit ja vasemmistoliittokaan mitenkään etunenässä ole niiden asioita ajamassa. Eli niiden, jotka on köyhiä, jotka on ainakin sanotaan, että naisvaltaisia aloja ja kaikkia, niin eihän nämä vasemmisto ja sosialistit mitään köyhiän ihmisten asioista välitä. Nämä johtajat, kun ne on rikkaita ja ne kuuluu siihen eliittiin. Tämmönenhän se totuus on. Ja jos meille tulee jossakin vaiheessa oikea vapaus, niin kuin meillä nyt on jo, eikö se ole jo miljoona ihmistä on tässä tämmöisessä työttömyyskassassa ja, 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 toimii siellä. Ja tämä ammattiyhdistys, jos se rupeaa, siis tähän ei tarkoita sitä, että ammattiyhdistyksen kyky ajaa ihmisten asioita heikkeni, niin se päinvastoin se, jos se olisi politiikasta vapaa, niin mä luo, että se vahvistus, se pystyisi vaikuttamaan kaikkien poliittistenkin puolueiden kautta. Nyt jos se toimii vain jonkun pääsääntöisesti vasemmiston kautta, niin vasemmisto on noin päämä suuntaisesti vähentymässä eikä lisääntymässä. Ja siinä vaiheessa, jos tyntyy vapaat ammattiyhdistykset, vähän niin kuin se Leh Valeessa siellä Puolassa sai aikaan, niin kyllä siinä tulee vallankumous. Niin, että vasemmisto jää marginaaliksi. Ja, mutta se ei ole mikään ratkaisu, että se vasemmisto tulee marginaaliksi, vaan meillä pitäisi olla joku ihan uusi ratkaisu tähän hommaan. Eli niin kuin me sanotaan, ruotsalaisia emme ole, venäläisiä emme halua olla, Olkaamme me suomalaisen. Meidän pitäisi etsiä suomalainen ratkaisu, eikä kopioida Amerikasta, Venäjältä, pohjoismaista tai jostain muusta. Etsiä se, mikä täällä Suomessa parhaiten pelaisi, niin että, että kaikki, jotka täällä ovat, voisivat tulla parhaalla tavalla huomioiduksi. Ja myöskin kun me tehdään ei ainoastaan sisäpolitiikkaa, myöskin ulkopolitiikkaa, että se olisi kauas katseista ja semmoista terävää ja siinä olisi kansalaismiedekpide myöskin mukana vahvasti. Kiitos sinulle, jos haluat kuulla näitä lisää, niin tilaa ihmeessä tämä kanava. Ja jos tykkäsit, niin peukuta, voit levittää näitä videoita vapaasti pääasiä, että näitä ajatuksia me saamme ihmiset saadaan pohtimaan. Eihän me mitään robotteja olla. Haluatko sinä, että tämä maailma on täynnä robotteja, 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 robotteja? Vai haluatko se, että täällä on ihmisiä, jotka ajattelevat omilla aivoillaan? Tämmöisessä maailmassa olisi varmaan parempi lapsensa ja lapsenlapsensakin kasvattaa, jossa on ihmisiä, jotka on itsenäisiä ajattelijoita. Sitä varten kai me ihmiset ollaan olemassa, että me voimme myöskin ajatella. Ja jos tosiaan niinku tykkäsit peukuta, minä peukutan teille ja jatketaan näiden... Tärkeiden asioiden ja mielenkiintoisten asioiden äärellä. Kyllä tämä elämä on kuulkaa paljon mielenkiintoisempaa kuin mikään fiktio. Kiitos teille kaikille ja toivotaan, että kaikki voisitte mahdollisimman hyvin ja pysyisitte mahdollisimman itsenäisinä ajattelijoina. Kiitos paljon. Hei!